28, pikkunyppy 250, risteys oikein tiukka isolle. Vasen loiva, 100. Pikkunyppy vasen täys, 120. Vasen helppo yli 7, oikee loiva, 230. Nyppy 6, pirun pitkä oikee loiva, yli kirraa vähän. Ja pikkunyppy 130, vasen M. Ja pitkä oikee helppo alussa ja lopussa yli. 150. Pikkunyppy 10, pitkä oikee plus. 8. Pikkunyppy 7, pirun pitkä vasen eri. 180. Pitkä oikee loiva 310. Vasen helppo yli 130. Vasen plus yli sumppuun. 210. Pikkunyppy pirun pitkä oikee helppo. 6. Vasen helppo yli keventää ja pitkä oikee loiva. 6. Pirun pitkä. Vasen loiva kirraa eri yli. 100. Pitkä oikee eri. 4. Pikkunyppy 2. Oikee täys kaiteet. 4. Vasen eri lopussa yli. 5. Oikee täys lopussa yli 130. Pitkä nyppy 200. Vasen eri yli. 100. Oikee helppo yli 4. Vasen täys 7, hae vasen helppo yli heittää. 8. Vasen täys. 100-340. Oikee loiva alussa yli. 6. Pikkunyppy 100, puoli lyhyt oikee eri. 6. Oikee täys 120. Pikkunyppy 2, vasen plus 9. Pikkunyppy 130, pirun pitkä oikee helppo. 130, maali. 150.